Jereksi, sanovat. Kainuusta. Perhe, ystävät ja hauskat harrastukset. Liikunta kaikissa, aika lailla kaikissa muodossa. Penkkiurheilu. Trospoilu. Pesiksessä nykypäivänä Matti Salminen. Matti on kova jätkä. No niin. Nyt on paha. No mennään Eye of the Tigerille. Ruoka. Siivoaminen. Davos. Makeiset. Isot kalat ui syvissä vesissä. ...2012 naisten itälänsi. Ajolähtö. Lavat auki täys huti palolautasen reunasta. Katsomo reunaa ja juoksutaululle. Hienot kiinniotot. Aika ennen alkulämmittely. Kavennetaan pesiä. Pidemmät juoksumatkat. Aina aurinkoinen. Henri Puputti. Pitkä ura kärkietenijästä kotiuttajaksi ja kaikissa rooleissa pystynyt olemaan Suomen paras tai parhaimmisto. Meillä on mielenkiintoinen porukka.